Tää tässä on kivijalka. Tää paita päällä on menty Vaasassa, Manchesterissa. Päivän pelisysteemi on hakusessa. Huomenta. Olitte tulossa kattoo Metsin pelipäivää? Semmonen meillä oli suunnitelmissa. Tulkaa Ine. Tää on outo hetki, mä olin just leikkaamassa mun varpaan kynsiä, mutta niitä ei tarvitse, kun vaan ne on vähän härskissä kunnossa. Mut hei, tulkaa peremmälle. Nyt on tosiaan siis sunnuntai-päivä. Meillä on tänään toi Killa FC 26 ensimmäinen ottelu PPV Seosta vastaan. Eilen illalla oli Emma Gaala. Saa nähdä miten moni jätkä oli Emma Gaalojen jatkoilla joukkueesta. Tää ei kuitenkaan tää kutosdivari ole silleen mitenkään hirmu vakavaa. Paitsi että tänään pelataan kyllä Suomen Cupia, mutta kuitenkin. Ja Lauri Haavistolle terkkuja ja onnittelut vuoden... Oliko se vuoden artisti? Oli. Joo, vuoden artisti. Hyvä Lauri, mamas boy. Meillä oli perjantaina, eli 2 päivää sitten tämmöiset alustavat treenit. Niin meidän pakki tuli liukutaklauksella suoraan tohon. Mä en tiedä mikä tää luu on tässä, tämmönen palloluu. Mut suoraan tiedät sä napiteellä. Näin. Vaikka puhuttiin, että pelataan silleen, tiedät sä, rauhakseen, ettei tulisi mitään haavereita nyt tämän päivän peliin, mutta ei se nyt mikään paha haaveri oo. Pieni takaisku, just näin. Pieni backshot, niin sanotusti. Pieni sarja tuli tuolta takapäin, niin tuli tohon nilkkaan, mutta se on vaan semmonen kosketusherkkä. Yksi juttu, mistä mä tykkään, on vesi ja banaanit. Ne on niinku elämän suolaksi. Tähän seuraavaksi meikäläisen tommonen perus aamusmoothie. Ja näette mitä siihen tulee. Mä vedän sen itse asiassa joka aamu. Se on niinku kivijalka tälle hommalle. Tässä on muuten mun Stanley Cup. Siellä voi olla katsojissa jätkejä, jotka on voittanut vähän erilaisia Stanley Cupia, mutta tässä on mun Stanley Cup. Tää on nimeltään Mönsö Moody. Eli tää ei oo mikään niinku smoothie, vaan tää on moodie. Se on niinku fiilispohjasta hommaa. Appelsiini täysmehua, hunajaa, suomalaisia mustikoita, välillä myös ruotsalaisia. Ruotsin kanssa ihan jees. Rahka oli loppu itsessään, niin otin tämmöstä rahkajugurttia. Tai itse asiassa venas. Kyllä nyt miehellä pitää rahkaa löytää jääkaapista. On täällä syvimmässä peränurkassa myös ihan rahka. Käyrä banaani. Hyvin käyrä. Mä harvoin otan suoria banaaneita. Mä en luota suoriin banaaneihin. Se pitää olla käyrä. Ja sit chian siemeniä. Tämmöisessä vanhassa suolakurkkupurkissa. Nää kaikki kun laittaa yhteen, niin tulee bueno. Tää tässä on kivijalka. Mutta viimeistellään se vielä chian siemenillä. Siinä rakkaat ystävät meillä on meikäläisen moodie testi. Oi. No on tää hyvä. Nimenomaan. Ja sitten me läräytämme sen. Jää, sinne meni. Sä teit niinku kirjaimellisesti yhden tämmösen testiannoksen tohon lisäksi. Mittakaavat kun on kohdallaan, niin elämä on paljon helpompaa. Kippis. Onko oikeesti? Mä ekaa kertaa täällä Tuomaksella käymässä, niin onks nää nyt siis kaikki maailmat, missä sä oot käynyt? Joo, ja itse asiassa siinä on myös aika paljon kaupunkeja, missä mä oon käynyt. Esimerkiksi jos lähdetään vaikka ylhäältä. Eli Madrid, Malaga, Barcelona ja Gibraltar käytiin yhdellä kuvausreissulla. Jätkien kanssa kuvattiin Koukukselle semmonen To-Do List-niminen sarja. Sitten täällä on Manchester, siellä me käytiin pelaamassa Gillan kanssa yksi matsi. Itse asiassa eilen katoin sen videon pitkästä aikaa, se oli hauska video. Siinä Ege oli unohtanut käydä kutsunnoissa, niin se menettiin ottaa poliisien toimesta huostaan. Sitten ennen peliä, oliko se puoliajalla, turisti laulaa taikuribiisi, se oli siihen aikaan just tullut, niin laulaa siellä kopissa meille. Ja se on hieno video, kannattaa käydä kattoo Killa FC:n kanavalta. Niinku taikuri Dior viittaa mun päällä, teen sen selväksen tornia. Sitten no itse asiassa tää on vähän feikki, tää Pariisi. Mä oon käynyt Pariisin lentokentällä 2 kertaa, niin mä ostin sieltä tommosen. Mut koskaan mä en oo niinku käynyt oikeesti Pariisissa. Huijasit. Mutta Ranskassa mä oon käynyt, kuten huomaat, täällä on Nizza, Cannes, no Monaco on oma maansa, mutta Nizzassa ja Cannes mä kävin mun ystävien kanssa viettää viikkoa. Ja sitten totta kai täällä on legendaariset Praha ja Bukaresti Romaniassa. Siellä ollaan käyty kans Killan kanssa pelaa. Ja sitten ehkä myös meikän lemppari Lefkada. Täällä me ollaan käyty purjehtia 2 vuotta purjeveneellä. Semmosia viikonreissuja. Mä en tiedä mikä pöllön silmä toi on, mutta tai tuskin se nyt mikään pöllön silmä on. Mut silleen, kaiken näköistä on tullut kyllä tehtyä ja mentyä. Ehkä 3 vuoden aikana mä en oo ikinä oikein nuorempana lennellyt lentokoneella. Ja totta kai sitten 2 Cristiano Ronaldoa, meikä kaikkien aikojen lempipelaaja. Shoutout FC Barcelona. Tää vittua. Nyt juodaan nää smoothiet ja lähdetään pikku aamukävelylle. Mut hei, nyt ollaan vedetty aamusmoothiet naamariin. Ja mun pikkuveljen wellness tradenomi tutkintoa kunnioittain.
hän sanoi mulle aina, että täytyy lähteä tai kun sä oot syönyt, niin seuraava 10 minuuttia pitää liikkua, että se ruoka ei jämähdä paikalle. Niin heitetään vähän lämpimämään päälle ja lähdetään pienelle aamukävelylle. Saadaan vähän, ymmärrättekö te, niinku kroppaa liikkeelle. Näytähän vielä. Voittakaa päästä hampaan. Se on tärkeä juttu. Aamuja illoin. Puhtainen hampainen lähdetään kävelylle. Tällaista on huipulla. Eli kutosdivaris. Suomen matalin sarja. Tää on aina helmeä silloin kun ruvetaan kuvaamaan, niin totta kai silloin spora tulee. Ja silloin kilisee ja kolisee. Joo, spora meni ohi, mut joo, tosiaan nyt ollaan... Ei tuu. Mä haluaisin löytää kämpän Töölöstä tai Eirasta. Semmoisen kivan, missä voisi asustella kolmio mielellään. Et jos jollain on siellä tarjota kämppää vuokralle mielellään myös, niin laittakaa IG-DM. Mun IG on Tuomas Monkkonen. Me kuvataan tänään sen takia, koska meillä on Gilla FC 26 historian ensimmäinen ottelu. Suomen kappia PPV Seos-nimistä jengiä vastaan. Te saatte nauttia koko päivän matkasta. Just nähdä kaikki mun rutiinit, aamupalat, nää tämmöset kävelylenkit. Sitten mitä mä teen ennen peliä. Kopissa tietenkin kaikki sille läheltä. Ja sitten loppujen lopuksi mikitettynä pelissä, niin sanotaan näin, että tää on vähän tämmönen niinku jos ootte kattonut telkkarista Iholla-sarjaa, niin tässä ollaan niinku Iholla. Niinku tiedättekö paljaalla Iholla. Päästä niin lähelle kuin haluatte. Niinku ymmärrätkö? Niinku lähelle. Just näin. Nämä aamut on mulle vähän tällaisia seesteisiä oman hetken ottamisia, että ei hirveästi niinku jaksa turhaa lätistä paskaa. Et isä sanoi aikoina, että jos ei ole mitään järkevää sanottavaa, niin pidä turpas kiinni. Ja sitten jos joku homma mennyt ihan v***uiksi, niin että turhaa enää piirreskellä paskaa jo housussa. Jengi tietää, että tää Jätkäsaaren Tekonurmi on meille kotikenttä. Gillalla on ollut jo pitkä aikaa, mutta nyt on maaliskuun 8. päivä ja tää näyttää tältä. Niin ei tässä hirveästi jalkapalloa pelata. Ollaan siis Jätkäsaaren Intersport-areenalla. Täällä on PPJ Helsingin siis kotikenttä, tämmönen niinku missä treenaa. Ja pakko sanoa niinku ite, että missä mä oon kasvanut, niin on pikkusen ollut eri meiningit. Mä oon pannut oikeesti siis hiekkakentällä nuorempana jalkapalloa. Sen takia musta ei oikein tullut koskaan mitään huippufutaria, vaan mä enemmän pelasin jääkiekkoa, koska ei meillä oikein panostu tohon niin kuin jalkapalloon. Eikä ihan hirveästi mieli myöskään pelata hiekkakentällä, varmaan ymmärrät, että ei oo optimi. Mä oon vähän kateellinen, mutta myös hyvillä, että täällä on niin oikeesti nuorille tämmönen iso kuplahalli, missä pystyy harjoitella jalkista. Mistä Gillan treenejä täällä myös? Gillan treenejä pidetään kans täällä silloin tällä. Ihan sama missä mä oon. Mä näen kentän tai tyhjäkentää, niinku ylimääräinen pallo, niin ei sitä oikein voi olla niinku menemättä potkimaan. Miksi urheilu on sulle niin tärkeää? Se tulee varmaan tosta kasvatuksesta, että isä ja äiti pienestä pitää aina vei urheilee kaikkea niinku hiihtoa, jääkiekkoa ynnä muuta. No se on vähän semmoinen, mikä nuorena oppii, se vanhana taitaa tyylinen, että ihastunut nuorempana urheiluun. Nykyään niin mua kiinnostaa enemmän jopa paljon mä nukun ja mitä mä syön versus että miten mä urheilen, koska se urheilu on jo automaatio. Se on tullut sieltä kasvatuksesta. Kiitos äiti, kiitos isä. Sportti on helme. Tää on niinku parasta mitä voi vaatteet päällä tehdä. Me järkättiin toi uusi jengi Gilla FC 26 ja meille tulee uusia pelaajia siihen. Tää ensimmäinen pelipäivän video on tämmönen niin kuin mun oma, mutta jos te haluatte jotain uusia pelaajia munkaan näihin videoihin, niin kommentoikaa kommenttikenttää, ketä haluaisitte messiin. Esimerkiksi nyt me ollaan sainattu jo virallisesti Keinaan Kaapo. Jos haluatte heidän kanssa video, kommentoikaa alas. Ja sit kun tulee tulevaisuudessa lisää, niin kommentoikaa myös, että ketä haluaisitte messiin. Kyllä mä tarvitsen tänne niinku kavereita. Niin kommentoikaa. Ja tykätkää videosta ja tilatkaa kanava. Mulla on ollut semmonen pieni niinku projekti, jos sais takatukan backiin, niin sieltä se on tullut. Heittäkää kommenttikenttää, mitä tykkäätte mun takatukasta. Mun mielestä se on söpö. Siinä on tää pelipäivän lounas. Kanapasta, kanarigatoni. Mä en tiedä ihan tarkalleen mitä kaikkea tässä on, mutta kunhan kana ja pastaa se riittää. Ruokahan on siis mulle nautinto. Se ei oo silleen niinku, pitäis syödä niinku ihan hirmu välttämättä kliinisti, niin laitetaan vähän parmigianoa tohon. Pikku italiano maustehöyste. Underrated salaatti, romana salaatti. Tosta noin kuule. Sinne niin. Sitten tähän täytyy laittaa pikku oliiviöljy. Pippuria. Siihen päälle noin. Tää viimeistellään sitten ehdottomasti sitruunalla. Ihan kuin oltais Italiassa konsona. Kyllä. Jos tällä ei voita peliä, niin ei millään. Zlatan Ibrahimovic primissaan, niin mikä jätkää? Mä tällä hetkellä kuuntelen sen elämänkertakirjaa, niin se niin kun sä kuuntelet sitä kirjaa ja sen jälkeen tulet YouTubeen katsoa
se mitä sä on just kertonut, niin tää on ihan sairasta. Tää ei ollut niinku ihan eläin tuolla Italiassa. Sitten lähdetään kentälle. Joo, ihan silleen mielenkiintoista lähtee ensimmäistä kertaa pelaamaan pitkän talven jälkeen. Ollut noin treenejä nyt tosi pitkään, niin ei ole päässyt silleen oikeasti pelaamaan jotain semmoista jengiä vastaan, jota vastaan ei ole koskaan pelannut. Tosiaan vastas tänään joku myös kutosdivari-jengi, PPV Seos-niminen, niin ei mitään hajuu ketään tulossa vastaan, en ole koskaan ennen kuullut joukkueesta, mutta tästä tulee hyvin mielenkiintoista. Sitä se jalkapallo on parhaimmillaan, että tuokaa kuka vaan, niin pelatahan siinä täytyy. Nyt tälleen siis kutosdivaria ensi kaudella pelaavana, niin tämähän on siis paras lämmittely tää, kun painaa tosta penkin lämmittimen päälle, niin se yleensä riittää. Ainakin näin noin vanhat ammattimiehet sanoo, kun ne tuli pelaamaan meille. Olisiko ollut vitos vai kutosdivaria. No niin, rakkaat seuraajat, nyt ollaan päästy Killa FC:n Headquartersille ja täällä mun takana on 10 kappaletta kaikkia pelipaitoja vuosien varrelta. Tää paita päällä on menty Vaasassa. Tää paita päällä on menty Tammelassa, Manchesterissa, Suomessa, Seinäjoella. Tää paita päällä on tehty Maalin kanssa. Tässä on pari Sussin pelipaitaa ja loput tosta Killan pelipaitaa. Niin nyt nämä kaikki lähtee sitten teille arvottavaksi. 10 pelipaitaa yhteensä, joista 4 mä arvon täällä YouTubessa, 3 mun TikTokissa ja toiset 3 mun Instagramissa. Mut se, miten sä voit osallistua täällä YouTuben puolella, on se, että tykkää tästä videosta, tilaa mun kanava ja kommentoi kommenttikenttään sun kaikkien aikojen lempijalkapalloilija. Esimerkiksi mulla olisi Cristiano Ronaldo, ja mä kommentoin sinne Cristiano Ronaldo. Joten jos sä haluat voittaa yhden näistä pelipaidoista, niin osallistu noitten ohjeiden mukaan arvontaan. Täällä jaetaan uusia Killa FC pelivaatteita, staffikamoja. Siinä on meidän kommentaattori. Monta vuotta sä oot tehnyt meille? Harrastusarjasta aloitettiin Rapen kanssa silloin puhelinstriimeistä. 4. vuosi alkaa. 4. vuosi alkaa. Tässähän pidetään niinku kohta 5-vuotissynttäreitä. Siis siitä on ihan törkeen kauan. Tota äijää tarvitsisi esitellä, kyllä te tiedätte kuka toi on. Liikaa auraa. Nyt sit mennään koppiin. Peli alku on joku 1,5 tuntia ish. Niin ollaan hyvissä ajoin, saadaan kroppa lämpimäksi. Jauhettu tarpeeksi Jannea kopissa. Täytyy huikkaa tossa kohta joku pikku energiajuoma naamariin ja vääntää ihan kauhean koron. Hello. Moi. Pitkän talven jälkeen on oikein kiva nähdä. Niinpä. Tässä sitä ollaan. Ja pelin alkuun on tarkalleen 1 tunti ja 25 minuuttia. Eli ollaan mun mielestä silleen niinku täydelliseen aikaan kopissa. Nyt pikku fokus, ehkä pikku tirsa. Vittu mikä byyri, Tässä mä vastuin. Käydäänkö me jollain tavalla vähän sabotoimassa? Ei, respektee vastustaja. Ja off-camerassa sit vastaan jotain ihan muuta. Tämä paskan näin. Onko hyvän näköinen ilma pelata vähän futista? Oh. Ja siis nimenomaan just hyökkääjälle hyvä. Maalivahin silmään sit tulee toi aurinko. Se on parempi niin. Tosiaan. Siis jumalauta. Hyvää päivää. Miten voi löytyä näin komeita miehiä tämmösen pakettiauton takaa? Tässä on niinku hieno mies. ...45 minuuttia peli alkuun. Nyt lämmöt. Sitten peli. Sitten varmaan viikko palautumista. Meillä on tänään aika monta uutta kaveria Askissa. Kiva nähdä, että miten jätken kanssa peli kulkee. Saadaan aktivoitua noin. Palloa pojille! Onko hyvät lämmöt päällä? Kyllä hiki tulee. Niin kuin pitääkin. Mä säästän liikaa. Se on pitkä peli ja ajata piippua heti alkuun. Näyttää, että 3 vaihtomiestä, että tiedän, sit vaan näyttää ihan siltä. Lämmöt vedetty, nyt laittaa kamat päälle ja peliä. Mä otais mulla vähän pelitakkia. Päivän pelisysteemi on hakusessa, mutta eiköhän se löydy tuossa pelin mittaan. Katsotaan vähän, että millaista jätkää meillä on tuolla Askissa. En nimittäin itekään tiedä. Tää on vähän semmonen hedelmäkokteili. Ihan alkuun niin semmonen aika muikkaruotava asia, joka huomaa, että joka kerta kun me mennään kentälle, niin vastustaja tulee aika kumoisella latauksella, koska ne ajattelee, että Killa FC on kiva tuhota. Siellä pitää olla sitten niinku valmiina alusta asti. Okkanen meillä on maalissa, sä sitten tietää.
Tämmönen experimental Tuomas Mönkkönen number 5 piikissä. Kiitos. Koko talven treenannut sitä nyt. Kyllä. Mutta tänään sielu ulos. Oikein sielu ulos. I ran it up, then ran it again. Never gonna stop, I'm just taking the wins. Whole lot of checks, I ain't using no pen. Whole lot of shine when I step, that's the train. Diamonds singing like the come on. I hit the house, so I double the count. I used to struggle. Gilla FC 26 ensimmäinen peli ikinä. Kun mennään nauttimaan, pidetään hauskaa. Se on niinku se pääasia, etenkin tässä jengissä. Mennään pitää hauskaa, pelataan omaa peliä, tuetaan frendiä, se on tärkeintä. YKK Gilla! Vaaria sit vastaan! Oh, Jason! Jason on hyvä puhe. Ei kerran ihan vilkasta. Yes. Hieno Miku! Mun mielestä voitan tällä tyylillä. Joo. Pallopoikana joutuu olemaan täällä. Lähetä pitkä malli tähän siitä. Oha! Tee vittu hyvä. Keinaa 1-0. Mun on pakko tehdä oikeesti yksi. Mä en oo kuunnellut sitä Zlatanin kirjaa turhaan. Mun on pakko saada se yksi. Ai vittu mun ranne. Vittu. Vittu. Näin. Hienoa niin. Tää oli paha. Saatiin sen. Niin saatiin. Äitille. Kiitos. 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 Tuli hauska pelaa. Ei mitään. Huhhuh, mä oon ihan loppu. Aika monen peli. Kaikki ne anna. Joo, mä oon ihan finaalissa. Topi vittu. Ai saakeli. Se oli rankka. Äijähän sen pyyri. Mä sain sen. Tää maistuu uskomattomalta. Legit. Hei, kiitos pelistä jätkät. Kiitos. Kiitos. Oli nätti. Kiitos. Kiitos tästä. Hieno voitto. 0 peli. Mutta mä haluan nostaa Gilla FC 26 historian ensimmäisen maalintekijän. Annetaan iso käsi Keinaanille. Näin tehdään historiaa. Me sovittiin Keinaanin kanssa perjantain treeneissä, että jompikumpi meistä tekee. Kyllä. Ja voi iloinen, että sulit sä. Yes, sir. Tervetuloa jengiin. Mä haluan shoutouttaa Shots by Onni. Ei kun Shot by Onni. Ei Shots. Äijä on elukka. Oi kiitos. Äijä hoitaa aina. Sit saunaa ja kylmäaltaa se. Nyt kotiin ja äkkiä. Naisten päivä kuitenkin menossa, niin käydään viemässä vähän. Ei näitä ruusuja voi antaa, mutta käydään hakemaan omia. Nää on mulle.
Ole hyvä. Ja ensi sunnuntaina taas pelataan. Huhhuh. Peli on paketissa. Mies on aivan loppu. En olisi uskonut, että noin hyvin jaksaisi pelata 90 minuuttia. Kyllä se vaan sieltä perhana jotenkin lutviut. Oli hyvä peli. Voittiin 3-0. Maalintekijöinä oli Keinaan, Topi ja sitten kolmannen maalin teki Virkailija. Se oli hieno yksilömaali. Ensi viikon sunnuntaina on uusi peli. Se tulee kyllä nopea. Siinä on sitten pikku palkkari pelin jälkeen. Eiköhän näillä saada jalat taas toimimaan. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 24 sushi. Puolet on mulle ja puolet on tyttöystävälle, koska on naistenpäivä, niin täytyy muistaa poikaystäväpisteet. Siellä on kukkii, sitten on vähän sushi, herkkuu sun muuta. Niin mä lupaan, että loppuillan mä aion maata sohvalla, daami kainalossa, herkutella ja nuukin näitä kukkii. Rupee päivä kääntyy iltaan, joten lopetellaan meidän video tänne meren ääreen. Kiitti, että katsoit videon, tilaa kanava ja muista kommentoida kommenttikenttään, kenen kanssa haluaisit nähdä lisää tällaisia pelipäivän videoita. Me voidaan ottaa ihan ketään vaan meidän jengistä messiin näille videoille. Osallistu siihen arvontaan, mikä tehtiin aiemmin. Ja nähdään ensi videossa. Rakkautta kaikille, näkemisiin.